Tervetuloa. Tervetuloa puhena podcastiin ja tänään meillä on aiheena inflaatio. Puhutaan siitä, että mistä se ehkä johtuu ja mitkä voisi olla tulevaisuuden näkymät, vaikka emme tietenkään tulevaisuutta osaa ennustaa. Ja vieraaksi tänne saatu Sauli Vileen, interesianalyytikko. Tervetuloa. Kiitos. Mukava olla täällä taas. Ja Sami Miettinen, a.k.a. neuvottelija ja investointipankkiiri. Tervetuloa. Yes, taitaa olla joku tyylin kuudes kerta täällä. Joo, jotain tämmöistä. Ja totta, mun nimi on Leevi Leivo ja tämä ohjelma on tosiaan YouTubessa. Sitten voi kuunnella Spotifysta tai muilla podcast-alustoilla. Tota, ihan ekaksi minun tekisi mieli, mieli kysyä semmoisia, että ihan tämmöisenä niin kuin tavallisen kuluttajan ominaisuudessa olen huomannut, että nyt tässä ihan vuoden alussa ja varmaan viime vuoden lopussakin, niin siis jo, jotkut niin elintarvikkeet on tosi paljon noussut hinta, Esimerkiksi just kahvia, sitten oli joku pasta ja tämmöisiä. Ja tota, sitten on huomannut että esimerkiksi tuo pasta, mä yksi kerta ihmettelin, että kun se pastapussi oli noussut ihan hirveästi se on niin kuin ja Italiassa on ollut tosi kovin näitä jotain tuottajahinnon niin kuin tämmöisiä pyrähdyksiä nousee, niin miten te, te luulette, tai miten oikeastaan niin kuin, liittyykö tämä mitenkään inflaatioon teidän mielestä? Joo, siis inflaatio on tuota hinta, jolla tuota joku markkina klieraa sen, että missä tapahtuu kauppaa ja onneksi en, en meillä – kovin laajasti suunnitelmataloudessa, jossa siis tämmöistä mekanismia ei ole, että siellä vaan joku fiksu byrokraatti sanoo, että mikä se hinta on. Mutta näin niin sitten markkinassa meillä on tuolta kysyntä ja tarjonta, ja kun kysyntä ja tarjonta kohtaavat, niin siitä muodostuu hinta. Ja jos on paljon kysyntää ja vähän tarjontaa, niin hinta nousee ja toisinpäin. Niin siis kyllähän noisun sun havainnot on, toihan on inflaatiota, mutta sitten jos mennään niin kuin yksittäisiin tuotteisiin tai raaka-aineisiin, niin siinä taustalla voi olla monia tekijöitä, miksi kahvissa niin maailman satotilanne vaikuttaa ihan oleellisesti. Jos mietitään, että se on se yleensä, missä inflaatio tulee just niin, on se joko sulla on siellä NS-tuotantopäässä jotain pullonkauloja esimerkiksi, eli vaikka sitä kahvi tässä tapauksessa, vaikka kahvi sato, tai sitten vaikka voisi olla kahvi tehtaista tässä tapauksessa, toki on sato. Ja sitten tota, toinen on sitten, jos kysyntä muuttuu. Jos yhtäkkiä kahvijojen määrä tuplaantuu vaikka tuossa, niin, ja se tuotanto on se sama yksi kappale, kun tuot, juojien määrä nousee kahteen, niin silloinhan, silloin sitä tapellaan sitä yhdestä, yhdestä, kahvista tässä esimerkissä, eikö niin? Ja silloin korkein tarjous niin sanotusti voittaa inflaation. Mutta kyllä, mutta siis tässä tapauksessa toki esimerkiksi on enemmän niin kuin sieltä käsittääkseni huonosta sadosta ja näin. Mutta kyllä, onhan meillä inflaatio laukkaa tällä hetkellä jos käännetään tähän päivän teemaan seura vähän niin isommalle, seuraavalle tasolle helikopteriperspektiivin, inflaatio laukkaa tällä hetkellä kovempaa, kun se on laukannut sitten ties koska. Siitä on, siis lä niin lähellä tämmöisiä lukuja oltiin silloin supersyklissä silloin ennen finanssikriisiä. Silloin pallokenttä oli täällä päin, mutta on tämä kovempaa inflaatiota nyt. Joo, ja sitten heitetään nyt toi ei-markkinatalous pointti tähän, niin sitten tämä mittayksikkö, jossa me tätä inflaatiota mittaamme, niin sitähän manipuloidaan hyvin rankasti, eli raha niin sinne on tullut sitten sitä ei-markkinataloutta aika reippaasti näiden keskuspankkien kautta. Ja melkein suosittelin, kun Saulin kanssa täällä viimeksi otettiin, niin vedettiin semmoinen tosi raaraa jakso, kun keskuspankki sosialismi tai kapitalismi, niin siellä käytiin juuri tätä niin kuin jokerikorttia läpi. Ja sillä ollaan jatkettu, mitä me silloin viimeksi juteltiin. Niin, nouseeko, nouseeko tavallaan niiden raakauden hinnot vai laskeeko sen valuutan ostovoima, millä <laughs> sä ostat sen, voi kääntää niinkin päin sen kysymyksen periaatteessa. Joo, <laughs> Koska to... se valuuttahan siellä alla, tai niin. siis se valuuttahan sen valuutan arvo vahan happanee, kun sitä printataan lisää, mutta taito, tämä nyt eri... ei se on just näin, ihan, meillä on tämmöinen ihana kolmio, että meillä on kysyntä, tarjonta ja sitten se maksuyksikkö, niin ne kaikki elää semmoisella tavalla, jo, jonka johdosta meillä on nyt isoja lukuja siinä prosentissa, jota kutsutaan nimeksi inflaatio. Millä tätä tota inflaatio muuten siis mitataan, että kun no on just näin, että no näin ja näin monta prosenttia, niin mi mistä se prosentti? Niin Joo, mä... eli siis siitä, tota, itse se meidän eka jakso aikoinaan, kun me käytiin, tehtiin tuon Sam Laakson kanssa, niin siellähän me pohdittiin tätä, eli siis on olemassa kuluttajahintaindeksi, ei inflaatio, jossa siis mitä mitataan vaan tämmöisiä niinku riisejä ja muita, ja tavallaan mitä kuluttaja niinku pitää järkevänä ja ostaa. Ja, mutta sitten meillä on tuottajahintaindeksi, tavallaan mitä tuottajat tekevät, tai sitten meillä on tämmöinen niin energian hinnoista puhdastettu inflaatio, josta otetaan pois niin kuin energiat. Mutta sitten missään näissä ei oteta huomioon tätä niin kuin varallisuus äh, sijoituskohteiden niin kuin inflaatiota, eli niiden arvon nousua. Ja tämä on niin kuin, talousteoreetikkojenkin keskuudessa niin kuin iso väittely on, että miksi ihmeessä teemme näin. Eli näitä inflaatiomittareita on erilaisia vastauksena kysymykseen. Niin, ja toi on itse asiassa, on ihan mielenkiintoinen, toi, että sitä, sitä finanssivu varallisuutta ei lasketa siihen mukaan, koska se on kuitenkin aika iso osa sitä keskimääräistä, niin, vuonna. keskimääräistä kotitaloutta. Mutta, mutta joo, mutta. Vuonna 2021 niin Jenkki varallisuusmarkkina meni 30 pinnaa ylös ja Eurooppa 20 pinnaa ja Oliko meillä sitten inflaatio nimeltä niin varallisuusarvojen nousu sitten 30 pinnaa, jenkeissä 2 pinnaa täällä vai ei, niin se on hyvä kysymys. Ainakin niin kuin rikkaan ihmisen kulutuskorissa se, tämä, nimenomaan tämä varallisuus on niin kuin merkittävä osa sitä sijoituspäätöstä. Ja tämä on itse asiassa eriarvoistava tekijä myös, että jos sulla ei ole varallisuutta, niin sä olet menettänyt tämän niin sanotun hyvän inflaation tässä, eli varallisuusarvojen nousun tässä sitten matkan varrella. Siitä me siinä viime jaksossa keskusteltiin, että tämä on niin kuin ihan idiottimaista suomalaiselta, että meillä on niin kuin tämmöinen politiikka joka ajaa siihen, että me jäädään niin kaikesta tästä hyvästä inflaatiosta pois, koska me ei olla kovin varakkaita. Tämä jakso on kestänyt viisi minuuttia, me ollaan keskuspankissa. Mä ajattelin, että me pidemmällä. <laughs> Joo, no mutta voidaan me palata niihin tota, tavallaan niin kuin, siihen tylsään Eli, eli siis tota, no sitten energiahan tässä on niin noussut. Ja, ja tota, kaikki, siis jotka ajatteli, vai? Niin, mm. kaikki, jotka ajattelivat, että sähköautot on tosi halpoja, kun sä saat töpsyllistä halpaa sähköä, niin ovat saaneet niin kuin yllätyksen, että tuossa joulukuussa parhaimmillaan maksoi satasen ajaa tätä Turkuun sähköautolla. Eli, eli tota, se, se, on niin heilunut niin yllättävillä tavoilla. Ja jos sun pitkäaikainen strategia oli, että sä vähennät sun tuota kulutuskorin niin kuin painoja menemällä sähköautoihin, niin tämä, tämä sitten muuttui. No ei sitten bensassakaan ollut mitään helpotusta, koska bensakin on noussut sitten. Että tavallaan ylipäätänsä tämä kulutuskori, nimellä niin matkustaminen muuttunut. Ja jos sä asut eikä kasvukeskuksessa, jossa joudut liikkumaan paljon, niin – sun käytettävissä olevasta tuloista on mennyt aika iso osa näiden molempien vaikutusten myötä. Mites muuten, että jos miettii vähän tämmöistä niin kausaalisuhdetta vielä, että kummin päin te niin kuin kuvailisitte, että tämä ilmiö menee, että onko se niin, että ja tähän tietysti liittyy myös tuo rahapolitiikka, eli, eli, että esimerkiksi rahapolitiikan vaikutuksesta meillä on ikään kuin väkisin jossain vaiheessa tulee se inflaatioaalto, joka nyt on tavallaan tullut, ja se sitten purkautuu tämmöisenä vähän niin kuin yksittäisenä shokkeena, vai meneekö se niin päin, että meillä on tiettyjä vaikka tuotantoketjuista johtuvia niin kuin ongelmapisteitä, vaikka jostain energiaa tulee Venäjältä ja siellä on vaikka jotain niin kuin paikallisia niin kuin juttuja, mitä tulee. Ja sitten kun näitä on riittävän paljon, niin niistä itse asiassa muodostuu inflaatio. Kumin päin se menee vai onko tästä edes mitään niin konsensusta olemassakaan? No ei ole, että siis näitä on tämmöisiä lägi-indikaattoreita tehty, että se rahapolitiikka tulee yhtäkkiä pompsahtaa. Mutta sitten taas mitä empiiristi havaitaan, niin usein tämä niin ja edeltää juurikin energiahintojen nousu. Eli, eli tota, ja se yksi teoria on, että ne tulee sillä viiveellä, että se pumppaat sitä systeemiä raha politiikalla kunnes se sitten iskee nimenomaan energian kautta, jonka jälkeen tulee kuplan puhkeaminen. Ja tämä teoria on aika suosittu tällä hetkellä. Niin ehkä jos katsotaan vähän isoskuvasta kuvassa tätä inflaatiota, mitä tässä on tapahtunut, niin siis läpiton finanssikriisin jälkeen meillä on ollut tämä keskuspankkien päällä, me tiedetään se. Ja tämähän on mikään on kautta linjan ekonomisteja ja niin kuin itse keskuspankkiirekin ihmetyttänyt, että miksi meillä on inflaatiota. No joo, meillähän on ollut inflaatiota varallisuusarvoissa. Kaikki, kaikki varallisuusarvot on mennyt katosta läpi käytännössä. Ja tota, se, infla, mutta se inflaatio on ollut siellä. Meillä on saatu muuta inflaatio kuin oppikirjoissa. Periaatteessa on ollut se, että jos keskuspankit riittävästi tekee tätä, niin jossain vaiheessa tulee inflaatio. Eikö niin kuitenkin? Tämä on ollut se ajatus. No nyt sitten me ollaan saatu se inflaatio vihdoin, mutta tässä on tapahtunut koronakriisissä kaksi asiaa. Koronakriisissä oli ensinnäkin se, että mietitään sitä, missä inflaatio tulee, niin tuotantokapeikkoja on tullut ihan valtavasti käytännössä. Eli meillä on tullut erilaisia logistiikka logistiikkahäiriöitä, tehtaita on ollut kiinni. Siinä kriisissä kaikki varautui täydelliseen myrskyyn, varastoja ettiin kiinni, kapasiteettia saatettiin sulkea. Kaikki tämmöistä, mikä on tavallaan sitten, kun se kysy, mikä tavallaan on häirinnyt sitä aika, aika herkkää systeemiä. Pitää muistaa, että meidän arvoketjut on kiristetty ihan äärimmilleen tässä globaalissa taloudessa. Ja pienikin häiriö, siinä on aika iso semmoinen niin sanottu bullwhip-efekti. Mutta tämä on se toinen asia, että se kapeikkoja on tuli lisää, ja häiriöitä. Ja sitten se toinen on se, että se keskuspankki elvytyksessä otettiin askel pidemmälle, mentiin tähän valtioelvytykseen. Eli valtio, ei pelkästään keskuspankit niinku pumpannutkaan niinku ylös, vaan valtiot niinku heitti helikopterirahaa käytännössä. Ihan niinku. ja, se, ja, sen elvytysvaikutushan on ihan mielettömän tehokasta. Ja se on ollut yksi suurin syy, miksi koronasta elvyttiin mun mielestä niin nopeasti. Koska se tavallaan se, että average showlle lyödään se tuhat dollaria käteen, se kuluttaa sen. Jos sä lyöt se Amazonin kurssiin, niin se hyödyttää sitä 5 tai 10 prosenttia, tai anteeksi 5 tai 1 prosenttia ihmisistä ja näin. Mutta anyway, niin tavallaan ajatuksena siis se, että kun se, tavallaan se, se valtion elvytyksen myötä se kysyntä oli niin hirveän voimakas, se sai semmoisen ruiskeen, miksi talous nyt pyöriikin niin kovaa, ja siihen päälle ne tuotantokapeikot, niin nämä kaksi asiaa yhdessä on luonut erittäin kovan inflaatio ja Nyt on mielenkiintoista nähdä, kun mennään vuosi eteenpäin vaikka, niin nämä tuotanto pitäisi periaatteessa ratketa. Markkinatalouden on ja sitten, ja sitten, koska jos kapasiteetti tarvitaan lisää, niin sitä kapasiteettia rakennetaan lisää, se on hyvin yksinkertaista. Ja sitten toinen puoli taas sitten se, että myös kun tämä valtioiden elvytys pitäisi hiljalleen alkaa myös feidautua pois, niin silloin sen pitäisi normalisoitua myös ehkä sen kysyntäpuolen. Niin mielenkiintoista nähdä, että mikä se inflaatio on tämän jälkeen, että oliko tämä vaan väliaikainen tämä niin koronasokin tämmöinen täydellinen myrskyinflaatio, vai onko tavallaan nyt vihdoin, vihdoin sitten se inflaatiosta tullut pysyvä ilmiö tässä. Pitkä, pit, erittäin pitkä puheenvuoro tuli, se Joo, se on just noin, ja – Siis toi, no on hyvin omituinen otus, sehän on sitä suunnitelman taloutta, että tavallaan valtion päättää meidän puolesta, mitä me halutaan kuluttaa, niin se on tämmöistä, se ei tiedät, markkinataloutta. Se tietää paremmin. <laughs> no ei kyllä ainakaan hallitus, mutta... <laughs> sä, mutta... Sä, et, <laughs> sä et vaan itse tiedä sitä, että <laughs> se tietää paremmin. Joo, kyllä, kyllä, mutta siis sehän tuo sitten tota, kuluttajan kannalta ilmaisia ja resursseja, koska se tehdään velan, velaksi se kulutus ja tavallaan sitten tota, se tulee tähän kysyntäpottiin mukaan sitten tämä valtion niin kuin mahdollisesti ylimitotettu kysyntä. Mutta Tota voisi niin sitten miettiä, että tätä rahajärjestelmää taas sitten niin – otetaan nyt vaikka Liira, Turkki. Siellä on semmoinen diktaattori nimellä Erdogan, ja, ja tota, hän on sitten vapaa-ajallaan myös niin kuin rahajärjestelmätieteilijä, ja hän on sitten päättänyt, koska hän on diktaattori, että kokeillaanpa tämmöistä, että ei nosta korkoa yli inflaation – ja Tämähän menee just niin hyvin, kuin syytä voi odottaa kieli siellä. Tällä hetkellä Turkin inflaatio on 50 prosenttia ja korko on 12 prosenttia. Niin kauan kun ne on tuolla suhteella, niin tavallaan on niin kuin mahdollista, että se vaan niin kuin menee hyperinflaation se tilanne, koska Erdoganin maailmassa hän ei halua nostaa sitä ää, inflaation myötä hintoja. Eikä hän halua myöskään korkoja nostaa, koska se on islamissa ilmeisesti pahaa ja Joo. muutenkin. Onko tämä 50 hän, se... nyt siis sitä kuluttajahinta inflaatio vai mitä inflaatio? Aika itse... paljon se on, siis just se liira heikkenee, mutta siis kaikki läpi koko yhteiskunnan. Siellä alkaa olla jo palkkainflaatiotakin, Ei siis että mikä on siis yleensä, katsotaan, että on hyvä niin hyvälaatuista inflaatiota. Mutta siis nyt hän yrittää vakauttaa sitä tilannetta sillä, että hän niin osittain takaa tämän vaihteen liiranvaihtokurssin tuota, valtion resursseina, ja yleensähän nämäkin sitten niinku menee huonosti. Mutta se on niinku mielenkiintoinen testikeissi. Turkki on ihan pieni maa, eli tavallaan siis tuon kokoinen maa, jos se tavallaan niinku räpsähtäisi lähelle hyperinflaatiota, niin se olisi tosi mielenkiintoista vaan katsoa ja tutkia, että miten se systeemi kestää tämmöisiä sokkeja. Nyt sitten tämmöinen isompi systeemi kuin Jenki tai Eurooppa niinku on aika kaukana Turkista, mutta ei ne nyt niinku ihan eri logiikalla toimi. Ja nyt tämä tilanne, että yleensä mitä siis 80-luvulla, 70-luvulla käytettiin inflaation talouttamiseen oli korkojen nosto. Että onko tämä pois meidän työkalupakista? Eikö tota virallinen selitys, niin sanottu virallinen selitys, siis tämä mitä kansainväliset valuuttarahastot enää ainakin kuukausi sitten vielä sanoi, että tämä on vain väliaikainen tämä inflaatio, että ei tässä niin kuin niin. 2022 se menee pois? No se oli just mitä Sauli tuossa sanoi, että se voi olla oma teoria, mutta sepä nähdään kohta. Ja siis pitää muistaa myös taloudessa, kun kuuntelee eri ennustelaitoksia, niin talous, kun ei ole eksaktia tiedettä, tämä on huomattavasti lähempänä uskontoa kuin matematiikkaa kuitenkin, ja tämä on itseään ruokkima myös. Jos, niin kuin, jos ajatellaan nyt vaikka tuommoista, ne niin sanoisivat, että inflaatio on pysyvää. No se aivan varmasti on pysyvää sen jälkeen, kun jengi alkaa elää sen mukaan. Yhtä lailla siis, jos katsoo vaikka niin valtiotaloiden niin ennustamista, niin onhan esimerkiksi valtiovarainministeriössä sanoisi, että Suomi syöksyy lamaan. No aivan varmasti syöksytään sen jälkeen lamaan, kun jengi reagoi siihen. Et, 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 ja se ei ole mikään kritiikki valtiovarainministeriössä, vaan pointti on vaan se, että kun nämä on itseään ruokkivia ennusteita myös, niin myös tavallaan esimerkiksi tuossa niin valuuttarahasto on myös siinä tilanteessa, että ei ne oikein voi sanoa muuta. Ja, mä, siis ja toki, toki, he myös varmasti uskoo, että on väliaikaista, näin siihen on ihan, ihan, ihan keissi, mutta he ei myöskään, mä en näe että he voisivat sanoa, että nyt tämä inflaatio on niinku lähtenyt laukalle ja me ei, is nothing we can do, ne ei voi sanoa sitä yksinkertaisesti. Niin, eli tuossa on osittain kysymys inflaatio-odotusten vaikutuksesta yes. oikeaan inflaatioon, eli kun inflaatio-odotukset, ne on semmoinen niin taloustieteilijän joukossa semmoinen niin ihmeotus, jota ei kukaan osaa mallittaa, että mutta ne on niin kuin käytännössä, agrikoituu ihmisten niin kuin luottamuksesta ja näkemyksestä talouteen. Ja, ää, sitten jos nämä inflaatio-odotukset ankkuroituvat ää, korkealle tasolle, niin ne myös ohjaavat sen inflaati toteutuvan inflaation sinne. Yes. Ja, ja jos näin käy, niin käytännössä ainoa ruoska sitä vastaan on se koronnosto, koska sitä markkina tottelee sitä kuria. Eli jos sä nyt maksaa rahasta tota yli inflaation, niin kyllä se sitten vaikuttaa. Mutta jos ollaankin semmoisessa tilanteessa, että vaikka nämä inflaatio vahingossa tai rävellen jäävät vaikka 5 prosentin tasolle, kun korko jää vaikka yhteen prosenttiin tai nollaan, niin meillä on negatiivinen reaalikorko miinus 5 prosenttia. Ja, ja, se onkin sitten semmoinen niin mielenkiintoinen mörmelö, että, että, miten kauan se systeemi kestää miinus 5 prosentin reaalikorkoa. Jo, jos miettii vaikka viime vuotta, siis 2021 katsoo nyt maailmantaloudesta, niin kävikö silloin tämä, että oli inflaatio jotka tuli toteen, koska eikö se inflaatio ollut vähän semmoinen mörkö, mitä odotettiin niin kuin jo tuossa aiemminkin, että milloinkohan se niin alkaa. Ja nyt kun se alkoi, niin käviksi siinä sitten just tämä ilmiö? Ei oikeastaan, koska ne odotukset oli hyvin maltillisia, että tavallaan se inflaatio-odotukset oli siellä kahden pinnan alapuolella pitkälti ja siellä se pysyykin. Tai tietysti voi sanoa, että ne toteutuu, mutta nyt sitten pelätään niin kuin hirveästi ennustamasta sitä odotusta korkealle, koska se voi niin kuin toteutua. Että Eli, mutta siis on mahdollista, että tosiaan maailma normalisoituu ja, ja valtiot ymmärtää vähän niin kuin olla velkaantumatta ja vetämättä liian alijäämällä ja sitten tuotantokapeita kot poistuvat, kun markkina sopeutuu kysyntätasoon. Onhan tämä mahdollista, että tämä laantuu ja kaikki tietysti toivoo näin, koska siis ehkä vaihtoehtoja ei ole sitten vielä, että ne odotukset oli matalemmat ja sitten kun sitä inflaatiota tuli, niin heti alkuun oli tosi vahva näkemys siitä, että tämä on väliaikaista. Niin kesku Yhdysvaltojen keskuspankkikin puhui, käytti tätä sanaa Tra eli tämä niin mm -hmm. inflaation väliaikaista, ja sitten he jossain vaiheessa luopuivat sanasta, kun he huomasivat, että se ei olekaan väliaikaista, mutta totta kai se oli niin alkuun oli odotus, että se oli niin selkeä, että ne ajurit, että tuli oikeasti, kun ne kapeikot myös oli, tai tuotantoketju häiriöt, whatever millimäl, kutsutkaan, ne oli tosi brutaaleja, mitä siinä tuli, ja samaan aikaan se kysynnän, siinä tuli niin selkeä, että se kysynnän ja tarjonnan epätasapaino hetkellisesti, niin. Mm -hmm. mutta, mutta, niin. sitten tämä on myös tämmöinen kansainvälinen niin peliteoreettinen ongelma, että Kiina esimerkiksi sanoo, että toivoisimme maltillista koronousua, koska siis taas sitten Kiinan kannalta, että vaikka jenkit rupeaa kiristää rahapolitiikkaa, niin ei kauheasti lämmitä, koska käytännössä se koronnostosarja, vaikka se tuhoaa sen ja pitää sen niin kuin inflaation kurissa, niin jollakin todennäköisellä se johtuu, johtaa sitten taas varallisuuskuplien puhkaamiseen, jotka ihan varmasti riippumatta kenenkään muun rahapolitiikasta säteilee kaikkiin muihinkin varallisuuskupliin. Ja Eli kaikki vähän niin toivoisivat, että jenkit pystyisivät tästä niin kuin jotenkin luistelemaan puhkaisematta omaan markkinaansa. Ja, ja, ja sitten tässä on niin kuin hirveät paineet jenkkien niin kuin tota päällä, jossa tulee muuten välivaalit, jossa Bidenilla olisi kauhean kiva, että rahapolitiikka jatkaisi löysänä ja kuitenkin inflaatio pysyisi löysänä. kaikki niin kuin tavallaan toivoo semmoista tämän niin kuin tilanteen ja purkinpotkinnan jatkumista – ja kellä ei olisi halua eikä intressiä kauheasti kiristellä rahapolitiikkaa, mutta mut sitten on vähän pakko, jos ne inflaatio lähtee nousemaan. Ja se on niin mielenkiintoista katsoa, että minkälainen niin paskamyrsky siitä sitten tulee, jos näin joudutaan vahingossa tekemään ja kuplat vaikka puhkeaskin. Joo, tar tartutaan tuohon jenkkeihin, koska yksi tota katsojakysymys, mikä tuli, kun tein puffin tästä jaksosta, niin oli just tämä, että kuinka todennäköisenä pidätte, että niin euroalueella inflaatio nousisi yhtä korkeaksi, mitä se on Yhdysvalloissa. Eli eikö se nyt ole ollut Yhdysvalloissa vähän korkeampi? O, eli siis Jenkeissä on ollut semmoista seitsemääkin pinnaa ja Euroopassa viittä, mutta tuosta just katsoin, että Virossa ja Latviassa oli 10 prosenttia inflaatio joulukuussa, että emme me olla immuuneja. Siis samassa tilastossa Suomelle ennustettiin muistaakseni 3,2 prosenttia inflaatiota, että nämä vaihtelevat. Mutta kyllä se oletus, että se inflaatio on nimenomaan jenkkien ongelma ja kun meillä on niin, niin naneeminen kasvu Euroopassa, niin, niin se suojaa meitä myös inflaatiolta. <sum> Jotain hyötyä <tästä> <so> Ei, mutta onhan... Kannattaa olla loser. <so> Ei, mutta onhan, onhan, toi siis, siis me, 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 esimerkiksi niin raaka-aineet ja tuotantokapeikot ja tääpää, niin kyllähän ne, me ei niille samat, samaa kahvia nostetaan, kun niin kuin, niin yhdysvaltalaiset keks niin samoilta, niin niin esimerkkinä, mitä käytit aluksi, samat ongelmat meille sieltä valuu, mutta siis mietitään sitä niin kuin inflaation, että inflaatio olisi pitkäkestosta, niin ihan keskeinen ajurihan sen, että palkkojen pitää nousta. Sehän on käytännössä se, mikä sitä, niin kuin ruokkii sitä inflaatiospiraalia, että niin kuin kustannukset nousee, sen jälkeen palkkoja nostetaan, sen jälkeen niin kuin sen jälkeen taas nostetaan, se, se niin kuin pyörii tavallaan se, niin, niin kuin sanoit, Euroopan kilpailukyky on, no, on vai, vaihteleva, koko on vaihteleva ja tuota, Euroopassa, niin, että Euroopassa merkittävää palkkainflaatio on epätodennäköistä. Meillä työmarkkinatilanne ei ole lähellekään jenkiä, On se on käytännössä täystyöllisyys tällä hetkellä, mikä sinänsä, että jenkeissä se pelkästään se palkkainflaation kautta tuleva inflaatio, niin on, se näkymä on ihan erilainen, jos katsotaan pitkän aikavälin ainakin. Joo. Näin mä sen näen, koska onhan se, niin kun sulla, oikeasti, sulla, on oikeasti käytännössä täystyöllisyys tällä hetkellä siellä. Kyllä, ja sitten tota, on tässä siis se purkin potkinta filosofia, että pidetään korot matalana, kunnes tota, niin kun talouskasvu nousee, niin, niin tämä playbook voi kaatua siihen, että se inflaatio nousee ennen talouskasvua, jolloin me tilanteessa nimeltä stagflaatio, eli meillä on sekä inflaatio että niin aneemista kansantalainen kasvua, ja se on niin kuin inhottava tilanne, koska se ei ole tavallaan mitään kivaa ympärillä. Hinnat nousee, työllisyys on huono, kansantalouden kasvu on huono, velkaantuminen jatkuu ja kaikki itkee niin kuin, tota, joka päivä matkalla kotiin. Voiko olla sellaista tilannetta, että nyt euroalueella tämä inflaatio jatkuisi niin kuin, huomattavan korkeana, mutta siitä huolimatta EKP ei nostaisi ohjauskorkoa. Että onko tämmöinen edes niin kuin, mahdollinen tilanne vai onko se siitä, että sitten että Ei, totta kai tämä on niin perusskenaaria, koska tätä mä oon tästä muuten rahapodilla ja vaikka missä Hesarissa ja Kauppalehdessä jo ajat sitten hehkutellut, että meillä on tämmöinen fiskaalidominanssi-niminen ilmiö, eli Euroopassa, että nämä keskuspankkeja dominoidaan tämmöisellä kunnolla niska tota, Ja se dominoijan nimi on kansallisvaltiot, jotka ovat ylivelkaantuneita, että mietit jotain tuommoista Kreikkaa tai Italiaa, niin kestääkö ne viiden prosentin korkoa yhtä kvartaalia, niin he ei kestä. Eli se on se niska sillä, että jos nostat korkoja, niin me mennään konkkaan että hän haluaa, että me mennään konkkaan ja lähdemme eurosta ja lopetamme jäsenyymme ekp niin, niin on hyvin, hyvin hankalaa tästä niin kuin valtioiden ylivelkaantumisesta johtuen niin kuin nostaa korkoja euroalueella. Ja Tätä ongelmaa ei ole Jenkeissä, koska se velkaantuminen Jenkeissä tapahtunut tasolla Ei siellä niinku itke konkurssia. Ne, itse asiassa niin Jenkeillä on tämmöinen systeemi, että ne ei niin pelastele toisiaan. Kalifornia ei pelasta Teksasta ikinä. Mikä mittakaava noissa on? Toisin sanoen, koska – jos nostettaisiin tätä korkoa, niin kuinka tavalla isot ne kustannukset olisivat vaikka Italialle, että olisiko ne semmoisessa mittaluokassa, että sitten voitaisiin ratkaista se esimerkiksi jollain elvytyspaketti kakkosella, että sitten tämmöinen uusi paketti. Vai onko ne tavallaan, meneekö ne niin isoiksi ne kustannukset, että tuo ei tule niinku mitenkään kysymyksiä? Italia on liian iso. Niin, 150 prosenttia BKT, että jos se nyt maksaa mm. vaikka prosentin tätä keinoista valtion velkaa, jos se nousi sitten yli ajan viiteen, niin tota, sehän suoraan niin kuin tota, sitten 7,5 prosenttia BKT alijäämää ja ne on muutenkin jo kurella, niin tota, eihän semmoista niin rahavirtaa siellä ole, että tota, ne pystyisi edes korkoja maksamaan, saatikka tuota sitten velkoja, eli Eli kyllä se äkkiä tulee se, ja sitten pitäisi tehdä varmaan vielä leikkauksia. Sitten tämä sun idea, sitähän mietitään. Nyt Ranska on, on tuota, teki semmoisen ratkirjan mukaan, toi Risto Murto varmaan toimitusjohtaja jako kaikkien iloksi Twitterissä tuossa pari päivää sitten, että, että, Ranska ja Italia löysivät toisensa ja tekivät ehdotuksen EUssa, ssa että tota, mitäs jos niinku nämä kansalliset velat maksettaisiin EU-velalla mm -hmm. ja otettaisiin EU-verot, jolla niitä sitten maksettaisiin. Tätä tehtiin ihan vakavissaan. Eli tämmöisiä ehdotuksia meillä nyt rupeaa sitten tippumaan sieltä, että, että, jotka kaikki on niin kuin ihan mielipuolisen tyhmiä, mutta niin ne voi mennä läpi että, poliittisista syistä, koska kukaan ei halua sitä Italian konkurssia tai euron -e -e hajoamista. Niin siis mun mielestä tuossa on niin ihan tuo niin tärkeä pointti, että tavallaan jos jotain niin tämä aika finanssiasta eurokriisin jälkeen on meille opettanut, niin sen, että ei pidä aliarvioida eri, tai näiden niin päättäjien, halua pitää kiinni tästä järjestelmästä. Tämä Drag Whatever It Takes elää mm -hmm. erittäin laajasti, niin kun, että me halutaan pitää tämä systeemikasassa, piste. Ja me ollaan tehty semmoisia asioita, että jos 10 vuotta sitten olisi oikeasti, olisi puhu, tai no okei okay, plus 10 vuotta, 15 vuotta sitten olisi puhunut näistä niin – sitten olisi viety niin kuin huoneelle näistä oikeasti, eikö niin? Ei, ei, kuka? ne, ne niin absurdeilta ajatukset, että EKP niin kuin ostaa oikeasti ne valtiovallat ja kaikki. Nää niin kuin, ei, ei, tämän pitänyt näin mennä, mutta se on mennyt kuitenkin, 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 kuitenkin näin, niin kuin, no, niin kuin sinne, tuossa Rahapodijaksossa totesit ansiokkaasti, miten sä totesit, että tämä, tämä eurojärjestelmä on joku, niin kuin, miten, miten sä sanoitkaan, miten huonosti suunniteltu, mikä se on. Se oli hyvin muotoiltu joka tapauksessa. Se on mutta... amatöörityötä. Niin amatöörityötä, se oli hyvä, <laughs> Mutta joka tapauksessa tämä tilanne on tämä, pointti. Ei, ei, tota, ei pidä aliarvioida sitä niiden halua tehdä toimenpiteitä. Just toi, mennäks me liittovaltion suuntaan, ei voi sulkea pois sitä. Se, jos se saa kannatusta oikeasti, oikeasti hetkinen toiseksi kolmanneksi suurimmista maista. Mm -hmm. That's something oikeasti, jos se on ainoa tie niin kuin pakon edellä. Eurohan on vähän kehittynyt alueena tällä. Aina pakon edessä kriisissä on tehty jotain ja sitten nilkutettu eteenpäin. Siis ihan niin kuin yksi meidän, meidän, meidän ekonomisti Marianne heitti niin kuin yhden ihan idean, mikä sekin kuulostaa ihan pähkähullulta, mutta siis mitä, mitä, jos tavallaan, mitä jos EKP nostettaisiin korkoa, mutta EKP samaan aikaan takaisin näiden ongelmamaiden, siis sanoisi, että lukitsisi niin niiden korkotasot. Eli rakennettaisiin niin kuin firewalli tai palomuuri näiden ongelmoiden ympärille ja sitten sitä korkeampaa korkoa maksaa ne, ketkä sitä pystyy, niin kuin teikäläinen ja meikäläinen ja sinä ja muut. Tämähän olisi niin kuin maailman suurin moral hazard, mutta mutta ei, mutta oikeasti. Si joo, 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 ei, joo ei, mutta toi on ihan ei, siis, siis totta, on, siis tavallaan. On olemassa universumissa, missä toi tapahtuu. Joo, <laughs> ja, ja, ja tohon mä uskon siis, on olemassa niinku tämmöisiä niinku poliittisesti järkeviä, mutta taloudellisesti mielipuolisia skenaarioita mm. loputtomasti, johon me voidaan vaan ajautua, koska ne niinku estää tämän niinku poliittisen niinku realiteetin, eli tota, joku systeemi pitää ajaa konkurssiin tai lopettaa joku, mm. jonkun rahavirta. Niin, tai sitten siis yksi, mä, mä sanoin, että se on, niinku, se, on se, se, on se, se on se oikea ratkaisu, mutta on se, että nämä ongelmathan osittain häviää, jos me ollaan, liittovaltiossa osittain. Niin, joo. Osittain mit... sitten taas tulee näin, niin onko se poliittisesti miten näin, mutta sillähän myössä tähän tavallaan, silloinhan saatat sen askeleen, tietysti sinun pitäisi ottaa joku askel eteen, kun se mm. tulee se liittovaltio, tai askel taakse, mikä on se purkaminen, ja se purkaminen, Nei. sinne ei kukaan halua mennä, kun ei kukaan tiedä, miten se voitaisiin tehdä käytännössä. Niin. niin. paitsi se liittovaltio, kun sitten tietysti jos sinne mennään, niin otetaan 600 miljardia velkaa, ja laitetaan la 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 verot nollaa, ja rikastetaan kansaa ja sitten heitetään se 600 miljardia velkaa sitten muiden maksettavaksi. Ei, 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 no... Tämä on niin siinä, ja, koska kaikki tietää, että näin tehdään, niin sitten se tavallaan hajoaa jo ekana päivänä se liittovaltio. Että, eli siis tavallaan ei se liittovaltio mikään pelastus ole, koska se ajaa niin totaaliseen totaalisen moraalikatoon. Joo, joo, mutta siis vähän ne pointti, siihen suuntaan, niin siis se ei, tarvilla, siis se, ei, se, niin kuin, se ei suoraan, se ei ratkaise, siis se, se, ei niinku ratkaise niitä ongelmia, mitkä me ollaan luotu, mutta se tavallaan se luo siihen mekanismin kuin siinä mielessä. Mutta, M mun mutta, mielestä siis eis... jopa tämä, että korkoja ei nosteta, koska ei voida, ja sitten inflaatio nostetaan vahingossa tai tahallaan, ja sitten niinku kaikki velat vaan inflatoituu noin 5 prosentin vaudella per vuosi, niin tämä et siis Voi. voisi olla niin aika siis toihan, toihan, on, toihan, toihan, on, siis tärkeä, tärkeä huomioida siis se, että Keskuspankithan on vuosia valitellut, että korko on liian matala. Ei kun, anteeksi, korko, kuin inflaatio, sori. Siis korko on ollut juuri se, mihin hän on asettanut, mutta inflaatio on ollut liian matala. Ja keskuspankithan on nostanutkin inflaatiotavoitteitaan, että saisi aikaisemmin puhuttu, että kaksi pinnaa ja bla bla, nyt on, niin kuin, että voi vähän juosta kuumempana se inflaatio, mutta siinä on just se aika ei, ei, tarkka raja, että missä inflaatio on liian kovaa ja missä se on semmoinen sopiva, koska niin kuin Sami sanoi, niin yksi keino näistä ongelmista eroon olisi myös se, että inflaatio vähän laukkaisi tuossa semmoista vaikka, en mä tiedä, vaikka neljää, ehkä joku kolme-neljä prosenttia voisi hyvin olla semmoinen, mikä niinku se nakertaisi sitä velkavuorta ihan kiivaasti siellä kuitenkin ja Ää, kuitenkin samalla ja Samalla hyperinflaatio, niin, niin koko sit, systeemistä eroon. Niin, mutta sitten taas, jos siihen räpsähtää niin sitten se alkaa ollakin 5-6-7 pinnaa, niin se on sitten taas liikaa. Niin, niin kun, ja sitten siis että... sit se raippa puuttuu, koska kaikki näkee, että sä et uskottavasti voi nostaa niitä korkoja, niin sitten mm. se vaan lähtee luiskaan ja sitten niin, se, se se sä et voi nähdä sitä. Mutta se, mut, siis sehän on hyvä asia mun mielestä, itse asiassa, tota... Ehkä tämä systeemi ansaitsisi tämän neuvostoliiton kohtalon, että tavallaan velat vaan inflatoitus pois, koska se oli niin tyhmä idea mennä yhteisvaluuttaan, että siitä pitäisi no kuka, rangaista tämmöisen. Jos olisi sitten sanotaan tämmöinen skenaario, että olisi vaikka siinä... Neljää, viittä pinnaa se inflaatio on, semmoista niinku aika kovaa, mutta ei nyt mitään niinku ihan hurjistelua kuitenkaan, mitään kymmentä pinnaa, mutta se pysyisi sillä aika pitkänä, että me nyt mennään tästä eteenpäin, et, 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 ei niinku näytä merkkejä, että se olisi niinku lähtemässä laantumaan, niin mm. kuka siitä maksaa, toisin sanoen, eli ke, ketkä on niitä, jotka häviää siinä, että jos on tämmöinen uusi vaihe, alkaa että se inflaatio on semmoista niinku aika kovaa niinku pidemmän aikaa. Tavallinen kansa, niin kuin aina kaikissa näissä käytännössä, siis mutta säästäjät. Tavallinen sää... köyhä kansa. Niin siis sää, sää, säästäjät ketkä siis kenellä säästöt on esimerkiksi niin kuin ihan, ihan niin kuin raha, rahamarkkinassa, eli esimerkiksi vaikka nyt Suomessa, niin pankkit, pankkitili pankkitilisäästäjät, saksalaisethan on kunnostautunut tässä Euroopassa oikein kunnolla tässä pankkisäästämisessä, niin totta kai ne, niiden rahojen arvohan happanee, eli ne, ja sitten tota, sit totta kai siis ihan käytännössä samaan aikaa palkat ei pysyisi tuon inflaation mukana, joten keskimääräisen ihmisen ostovoima heikkenisi koko ajan, eli tietyllä tavalla tämä olisi ihan, se olisi ihan super eriarvoista, vaan myös ne kenellä on kovia assetteja, asuntoja, kiinteistöjä, os, osakkeita, va, mitä, mitä muuta, niiden arvot pärjäisi hyvin ja ne, ketkä kenellä niitä ei ole, niin esimerkiksi ihan yksinkertainen asunnon ostaminen. Se asunnon ostohaave karkaisi yhä kauemmaksi, koska niiden arvot nousee, ja sulle ei, sun palkat ei pysy siinä perässä. Se kuilu kasvaa tavallaan omistavan ja ei omistavan luokan. Joo, niin, niin, tavallaan siellä, eli niin kuin Sami sanoi, niin valitettavasti se niin, niin he, heikoimmassa asemassa olevat kärsisivät kaikki eniten totta kai tästä, valitettavasti. Sitten velkaa, tarjoavia niin insentiivit muuttuisi tämmöiseksi suunnitelmataloudeksi, koska niin kuin sanoin, niin se varmaan meinaa sitten viiden prosentin niin kuin reaali koron menettämistä jokaista eurosta, jonka sä lainaa, niin tavallaan se on poliittinen lahja, jokainen laina, jonka sanat näillä ehdoillakin että tahansa, niin varmaan tämä politisoitus, tämä pankkisysteemi sillä, että hyvin niin kuin tarkasti katsottaisiin, että vaan niille, joilla on tuota kaikki asiat kunnossa ja vakauksia ja mahdollisesti poliittinenkin kantakunnossa, niin annettaisiin tätä, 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 lainaa. Ja sitten tietysti ne, jotka onnekkaasti pystyy velkautumaan ennen ja ei, ei ole kiinteessä tai, tota, vaihto, tai, tai tota, pystyvät pitämään sen koron niin niissä velkasopimuksissa matalana, niin ne tietysti hyötys siitä, koska se velka katoaisi ihan samalla tavalla kuin joskus 70-luvulla ihmisten asuntolainet katosi niin inflaatioon. Eli, eli tässä maailmassa ne, jotka nyt olisi ehtinyt just ennen tätä inflaatioaaltoa velkaantuu niin sillä tavoin, että ne korot ei nouse tai ehdot huono ne, ne hyötys. Ja, ja sitten, tota, sitten taas ne, jotka haluaisivat velkaantua, ne ei pysty, koska se muuttuisi se peli aika paljon raaemmaksi. Äh, niin toi on vähän niin kuin tyhmä maailma ja taas sitten se markkinamekanismi menisi niin kuin taas tulisi yksi insentiivitaso poistus eli niin kuin pankkien käyttäytyminen, että se muuttuisi poliittiseksi ja sattumanvaraseksi ja ehkä siihen sit sitten tässä sellainen ratkaisu, että no otetaan niin nämä pankit ei ymmärrä niin kuin jakaa meidän lähipiireille niin kuin rahaa oikein, niin ruvetaan jakamaan tältä keskuspankista sitten rahaa niin kuin poliittisesti mielenkiintoisille hankkeille, kuten vaikka vihreille projekteille. Niin ja sit... no tossahan kanssa se DigiEuro siis, että tai miten me tehtiin just DigiEuro-jakso kanssa, niin mikä mun... Ymmärrys nousi siinä oli just tämä, että niinku, jos digieuroa voimakkaasti edistetään, niin se itse asiassa on liikepankille huono. Että, et, et siinä tavallaan niinku voi olla, että joissakin niinku tilanteissa keskuspankki pääsee menemään liikepankkeen ohi myös. Joo, eli siis tää, sen vuoksi niin kuin meillä ei ole yhteistä digitaalilompakkoa euromaissa on, että se ai aiheuttaisi pankkiirastamien tuhon. Koska jos sulla olisi niinku, ää, täysi oikeus siirtää liikepankin pankkitililtä digitaalilompakkoon, niin miksi et siirtäisi? Eli, eli tota, ja se on pankkien varainhoidosta talletukset on puolet. Eli noin 40 000 miljardin Euroopan kierrättävän taseesta 000 miljardia rahoitetaan niin kuin talletuksilla. Ja jos siitä niin kuin merkittävän osan poistaisit, niin pankit menisivät nurin, koska ei niillä ole mitään muuta vaihtoehtoista kanavaa rahoittaa sitä 20 000 miljardia kuin talletukset. Ja sen vuoksi tämä ei tietysti tehdä, vaikka teknisesti taas hyvin helppoa perustaa, niin kuin, miksi ihmeessä meillä on paperilappuja. Sen vuoksi, että meille tulisi muuten tämmöinen giganttinen pankkijärjestelmän tuho. Ja tuohon tietysti toinen ratka on ratkaisu, että sä niinku rajoitat sitä niinku rahamäärää, mitä sä voisi tilillä, että sä vaikka 300 euroa tilillä. Niin se on se tietysti se helppo ratkaisu, että, että saa. Että ehkä aika harva halua, tuota. voisin koita. Jos joku haluaa, niin laittakaa kommenttiin. Voit tulla vaikka kertoa, että on järjestelmä hyödyisi. Mutta hei, mun tekis, mieli saa sut kysyä, kun te Inderesil teette tätä osakeanalyysiä ja varmaan tunnette aika hyvin tänne tilanteet, missä niin osakkeet tällä hetkellä menee, niin miten, miten osakemarkkina on nyt sitten reagoinut tähän nousseeseen inflaatio? No, tässä on kaksi kulmaa, mistä voidaan katsoa, jos niin historiaa, miten osakkeet omaisuusluokkana pärjää inflaatiolosuhteessa, ne pärjää hyvin isossa kuvassa käytännössä, mikä on ihan loogista, koska tavallaan inflaatiolosuhteissa niin No, sä omaisuusluokkia, mitkä säilyttää arvonsa ja missä on sitä, niin osakkeet on yksi niistä. No, jos me katsotaan niin kuin sen osakemarkkinan sisälle, niin kyllähän osakemarkkinan si si sisällä tavallaan, tai ensin, katsotaan ensin vähän lyhyen paikaväliin, niin totta kai nyt, nyt osakemarkkina on ollut vähän korjausliikettä ja siinä on just taustalla se, että tämä nousu käytännössä, eli inflaatio, tuota, inflaation myötä, eli silloin hetkellisesti semmoinen, silloin hetkellisesti niin kuin sinne arvostuskertoimiinhan inflaatiolla on madaltava vaikutus, koska jos korot nousee, niin silloin se diskonttakorko laskee siellä. Ja sitten jos mennään ihan sinne hienommalle tasolle, eli sinne osake yhtiötasolle, niin siellähän sitten inflaatio erittelee aika voimakkaastikin yhtiöitä häviäjiin ja voittajiin, eli hinnoittelovoimahan on se nimittävä tekijä siellä totta kai. Jos, sulla on, jos sun firmalla on hinnoitteluvoimaa, sä voit rullata ne nousseet raaka hinnat tai muut, sä voit lyödä ne kuluttajille tai loppukäyttäjille maksettavaksi, niin sulla, eihän sulla huolenpäivää. Sitten jos sulla on arvoketjussa vaikeampi positio, että sä et pysty niitä liikuttaa eteenpäin, niin sitten on vaikeampaa käytännössä. Et siellä niin, kun, toi, on niin kun, toi, on se, miten se vaikuttaa ihan yhtiötasolla. Joo, onko joo. nyt näkynyt siitä, tai tämä oli yksi, olisiko ollut Traders Clubista vai mistä mä katsoin tänne, että nyt olisi vähän niin näkyvissä semmoista, että osakkeissa vähän niin kuin semmoiset, että ei niin prime-osakkeet, niin on alkanut vähän niin kuin ehkä heikkeneen, ja sitten on tavallaan vielä ne elitti pitää aika paljon pystyssä. Joo, yksi on siis tämmöinen, että kasv... on, onko tapahtunut siirtymä tästä kasvu tähän niin arvo-osakkeisiin, ja tämä on tämmöinen suosittu jako sijoittajien keskuudesta, mm. niin on siinä jotain niin kuin villoja siinä, että arvo jotka pystyvät tekemään vahvaa kassavirtaa myös inflaatio niin ovat isompi osa niin kuin sijoittajan salkussa, ja nämä entisen ajan niin kuin nousukauden tahdet. Tek, tekki niin kuin kasvuosakkeet, niin, niihin niin luotetaan vähemmän tässä niin epävarmassa inflaatiomaailmassa. Niin ehkä se keskeinen tuossa just se, se, korkotason nousu, eli nyt kun korko on noussut aika nopeasti, pitää muistaa, että se ää, vaikka Euroopassa korko nyt ei niin dramaattisesti ole muuttunut, niin Yhdysvallat on, Yhdysval, liittovaltion korko, tai liittovaltion velan korko on kuitenkin, tai tai, tai liittovaltion keskus, keskuspankin korko on kuitenkin se finanssimarkkinan selkäranka siinä mielessä, se on kuitenkin se de facto riskitön korko siellä alla ja se on noussut siellä, niin se on se, millä maailma diskonttaa noita kassavirtoja ja aikaisemmin, jos on niin kuin diskontattu sillä ultramatalalla korolla, niin ne kassavirrat, mitkä on tuolla vaikka kymmenen vuoden päässä tai plus, niin nehän on aika arvokkaita vielä, eikö niin? Ja silloinhan se näkyy siinä, että niitä tekkiyhtiöitä on hinnoitella aika hurjilla kertoimilla. Ja nyt taas sitten, kun jos nähdäänkin, että hetkinen, ja inflaatio on myös ollut matala totta kai, nyt jos nähdään, että kor pitää diskontata kovemmalla korolla, inflaatio myös laukkaa tässä välissä, niin se lähempänä oleva kassavirta alkaakin maistuu aika paljon paremmalta itse asiassa, hensi nämä arvo-osakkeet. Siksi Joo. tämä tapahtunut, on tapahtunut, siis sinänsä sitten tuossa on tuo kolmas kulma, että niin kuin mä sanoin, niin tavallaan lainaajan näkökulmasta negatiivinen vaikka 5 prosentin reaalikorko niin aiheuttaa niin kuin varmaa tappiota, niin taas sen vastapuoli, että jos sä oot ollut sijoittajakorkoinstrumentissa eli niin kuin lainaaja käytännössä, niin, niin kun korkokäyrä lähtee nousemaan, niin niiden korkopapereiden, jotka tuottaa todella matalaa korkoa, mm. koska ne on lukittu matalaksi, niin niiden markkina romahtaa ja se on aika iso se liike, eli muutaman prosentin nousu saattaa tiputtaa vaikka 20 pinnaa tota, sieltä niin kuin näiden fixed income assettien niin arvosta. Sitten kaikki maailman tota, nää, ä, eläkerahastot on pakotettu sijoittamaan tähän omaisuusluokkaan. Niin vaikka ne haluaisi ja näkisi tämän treenin tapahtumassa, niin se on vähän semmoinen hidastettu train break, ne, ne korot nousee ja sun niin kuin portfoliosta iso osa menettää arvoaan. Ja sitten taas heidän tuota, edunsaajat näkevät, että menettävät niin salkkunsa arvoa tästä korkopapereista. Niin ainakin tämän ajan, kun se korko nousee, niin myös nämä varallisuusarvot tätä kautta niin laskee, vaikka ei niin kuin osakekupla tippuisi itse suoraan. Eli tässä on siis tämmöinenkin efekti, joka niin näyttää aika todennäköiseltä tässä. Mm, ja niin, sä et oikein mitään voi tehdä, niin, koska toi, regulaattori sanoo, toi, että, toi että toi on, Jumala tässä sun on pakko sijoittaa toi, sinne korkoinstrumenttiin. Tämä on siis korkosijoittaja, <laughs> jos mietitään vaikka valtion bondi Tuo tilanne on kyllä kuin niinku ihan karmea, että sulla on edelleen niinku Saksan, Saksan, Saksan valtion bondi just taas kääntyy positiivisesti. Nyt niin kuin, hei pitkästä aikaa, niin Saksan valtiolle ei enää tarvitse maksaa siitä, että sä lainaat sille rahaa, vaan nyt sä saat niin kuin, et saa mitään sitä takaisin. Mutta samaan aikaan, että sulla on niin kuin törkeän roma realituotto eli sulla on, niin kuin, sulla on sulla on niin kuin äh, niinku riskittämästä tuotosta on niinku tullut tuottamaton riski, koska kyllä siinä Saksan bondissa on jotain riskiä, puhumattakaan sitten jonkun Suomen tai jonkun heidän niinku heikomman valtion bondissa, Italian tai jonkun muun, niin tavallaan tämä on, niinku, on ihan tilanne, että sulla on tavallaan, sulla on takuutuotto, niin kuin reaalituotto on miinusta, sitten sulla on iso riski, sit, että se bondin arvo tulee tonttiin vielä tässä välissä, että se on niin kuin, siinä ei ole vaan, se on niin kuin... Ja mä sanoisin on vielä vahvemmin, että siis se vanha äh, vitsi on, että äh, tota riskitön korko on nyt koroton riski, niin nyt se on itse asiassa taattu tappio. Miina. Siis kun korot lähtee nousemaan, niin se on ihan sataprosenttisen varma. Ja pä, <laughs> niin, kyllä siihen päälle se, että se reaalituotto, no inflaatiota niin se on kyllä, se on niin kuin absurdi tilanne tavallaan, että on niin kuin, ja, ja. ja tämä on by the way, yksi ihan keskeinen asia, niin kun jos miettii, mikä tukee niin kuin osakemarkkinaa ja tätä, jos myös miettii, että mikä, mikä tukee osakemarkkinaa ja muita omaisuusluokkia, niin se on tämä. Mm. Siis se, että sulla on niin kuin taattu, taattu se iso reaalituotto, tappio ja siihen päälle mahdollisesti sitten vielä toi, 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 niin sen arvonlasku, niin siinä alkaa niin kalliski osake tuntua hyvältä vaihtoehdolta, mm. koska se pääoma, vaikka se, vaikka se osake ei, niin kun, vaikka se tuottaisi hypoteettisesti 2 prosenttia vuodessa, jos se on reaalista, niin se sentään, niin kun, sehän on silti, niin kun, sehän on ihan, se on sentään niin plussalla verrattuna Joo. siihen toiseen, niin. Ja siis tämä on tota, meilläkin siis meidän eläkeyhtiötä reguloidaan tämmöisellä niin kuin, aika mielipuolisella niin assetalakaat pakolla, jos ei niin kuin, mitään talousta ei järkeä. Sitä kutsutaan vakavaraisuuspääomaksi. Teppäs siitä muuten jakso kutsua. Joo, vois tota, tehdä, <laughs> tehdä. mutta niin, niin, tota, mut sitten niitä, joita tämä ei rajoita, vaikka Norjan eläke, eläkerahasto, tai anteeksi tämä Norjan äh, eläkerahasto, mikä sillä, sillä, on joku hienompi nimi nykyään, äh, tota, no, tai no, niin, niin, niin on mielestä katsoa, että onko ne heivannut jo kaikki korkoinstrumentit pois sieltä salkustaan, koska niiden ei tarvitse sijoittaa sinne. Mutta sitten jos sä oot niinku reguloitu tällä, että se on pakko, niin sitten sä et oikein tee muuta kuin katsoa niinku hiki otsalla, että nyt sieltä ne arvot varmasti tippuu, mutta mun on pakko pitää, koska regulaattori pakottaa mua. Niin tosta voisi löytyä informaatioarvoa, eli ne, jotka pystyy vapaalla sijoitustrategialla operoimaan, niin miten niiden salkut on muuttunut. Se, siitä mä... Aika on lähes varma, että Norja, Norjan tämä rahasto on pienentänyt fixingan painoa. Mutta mä rupesin ju, just miettimään sitä, että ollaanko me Suomi mitenkään niin ainoatkertaisessa aino, tilanteessa tossa, vai onko siis itse asiassa niin kuin koko, mu, muitakin kyllä, näitä instituutioita on isos, isossa kuvassa siis, isossa kuvassa, niin koko länsimainen läkijärjestelmähän on. Meillä, on meillä on rakennettu tähän järjestelmään käsite riskitön korko, ja se käytännössä tarkoittaa valtionbondia niin – ja, niin kyllähän meillä on siis just, että meillä on pakotettu eläkejärjestelmät kautta linjan sijoittamaan. Totta kai ne prosentit vaihtelevat, on Suomessakin se osakeallokaatiota nostettu ja bondiallokaatio laskettu, mutta silloin tietty osa kuitenkin näihin riskittömiin luokkiin pitää sijoittaa pankkien vakavaraisuuslaskennassa, missä Sami on, pari, Sami on, hyvin perillä, niin tavallaan on, se, siellähän on myös yhtä lailla siellä, niin kuin, että, että, se, että siellä, siellä niin kuin ne valtion bondit lasketaan riskittömäksi. Ja näin, onhan meidän koko järjestelmä tavallaan rakennettu sen ajatuksen varaan, ja sehän ei ole sinänsä muuttunut, muuttunut, tässä. Eikö tuo vaade pidä myös sitä kortitaloa niin pystyssä tällä hetkellä? No osittain, no, mutta siis se on vaan niin pöljää. Ne onhan Suomessakin valtion eläkerahastolla ja tota rajo rajoitusta, niin ne osakepaino on paljon isompi ja ne tekee paljon parempaa tuottoa ja kaikilla muilla antaa Ja kukaan niinku ikinä käyttää tästäkään keskustelua niin, Suomessa. Että. Niin, tämä, on, on tavallaan tämä tilanne muuttunut. Siis, siis, tämä on aikanaan joskus luotu silloin on luotu tää, että, hei, että vaikka he osake, tämmöinen optimaalinen allokaatio on 50-50 vaikka esimerkkinä, puolet korkoja puolet osakeet, ja puolet osakkeet, että jes, tämä toimii hyvin. No se tehtiin oletuksella, että korko on jotain muuta kuin nolla. <laughs> sen koron pitänyt olla nolla siinä silloin. Ei, <laughs> niin tämän, varsinkaan nouseva korko. Ei, joo, joo, just näin mutta se on tavallaan se, se vaan, että et, et, et tämä järjestelmät on hitaita adjustoimaan itseään, itseään, näin, itseään näin. Ja sä kysyit, jos tästä palataan asiaan, vähän takaisin, sä kysyt, ketkä tässä häviää. Yksi keskeinen häviävä luokka on edelleen ne, ne niinku keskimääräinen kansalainen, eli keskimääräinen eläkkeen saaja esimerkiksi. Eläkijärjestelmät on tässä merkittävissä ongelmissa tämän asian kanssa, koska eläkijärjestelmienhän on valtavan vaikea täyttää niitä tuottotavoitteitaan, ei pelkästään siis Suomessa, vaan olisi tässä, meillä olisi monessa muussa maassa vielä isompia, isompia ongelmia tämän kanssa. Sä et vaan yksinkertaisesti saa niille pääomille riittäviä tuottoja. Ja, ja sit... se tulee myös veronmaksajan koska Suomessakin on takuueläketaso, niin sitten jos no eläkkeet sit, tuottaa yes. vähemmän, niin sit sehän se tullut... tulee Kelalta sen jälkeen. Niin, se, se, tulee, nii, se niin, niin, tavallaan, että niin no, on käytännössä. Tämä vaikka nyt me, me näissä sun kanssa näissä talkoissa mukana, niin joko voi, voit valita tai et, et voi valita, mutta vaihtoehto on se, että joko sä saat pienempää tulevaisuudessa se maksat tässä työurassa aikana enemmän, eikö niin? Kump, niin kuin, kumpikaan on mikään niin huippuvaihtoehto, eikä Samikaan nyt ihan pääse tästä luikertelemaan karkuun, sullakin on sen verran työvuosia vielä jäljellä. Näin no Mutta no siis, mut, niin mut mut voi, jälleen, jälleen me tullaan siihen, siis sori, mutta siis siihen, että tämä inflaatio linkittyy korkoihin ja ketkä tämän häviää, niin edelleen ihan tavallinen kansa tämän lystin lopulta maksaa. Mutta kun eläke on noin 2 miljardia ja eläkemaksut on noin muuten 25 miljardia, että siis se on 10 prosentin ongelma, ettei se ole se kovin iso juttu, mutta lähinnä se, että meidän eläkerahastot, jotka on joku 220 miljardia, niin niiden arvotus tippuu, niin sen 25 miljardin maksaminen niin niistä alkaa käydä niinku ja joudutaan enemmän tota nuorempaa ikäluokkaa nojaamaan mm. niissä maksuissa, että lähettäkää vaan mulle sekkiä sitten muutama 10 vuoden päästä. Mm. Niin on melko omassa vaihtoehto, että pidempään vaan duunia. <coughs> joo, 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 mutta joo, tämä tulee, että niin, pääsee edes karkuun, mutta, että olette täällä vetämässä kuulee niinku tappia saakka niin mun maksuja sitten. Joo, exit verosta itse asiassa kans, kans, tehtiin jakso, mutta tota, joo, musta tuntuu, että nyt oli aika hyvä semmoinen koonti tästä inflaatiosta, vai tuleeko teillä, teillä vielä mitään niin vielä mitä haluaisitte nostaa? No, se on niinku yhteinen ongelma, mutta tosiaan tässä siis voimme kiittää Onnea ja miettiä asut Turkissa, että tuota, siis siellä se on sitten niin kuin ihan, ihan sillä että kaikki meni niin parissa kuukaudessa, että, että, tämä on meillä kuitenkin tämmöinen niin vähän hitaammin hiipivä ongelma, tähän voi nyt varautua vielä. Niin, mä ehkä haluaisin niin toistaa, toistaa sen, näkökulman tässä, että nyt varmasti kun jostain inflaatiosta tulee pysyvämpi ongelma ja sitten odotukset niin kuin korkojen spekulaatiot korkojen liikkeistä nousee, niin tämä varmasti myös tulee kiihdyttämään keskustelua, sitten, että tämä, nyt tämä järjestelmä romahtaa, että Italia ei kestä niin korkojen nousua ja näin, mikä on sinänsä ihan totta se, että Italia ei kestä korkojen nousua, mutta edelleen ei pidä aliarvioida niin kuin keskuspankin ja päät, muiden päättäjien niin kuin tahtoa pitää tämä järjestelmä yllä tarvittaessa niin kuin ns tempuilla. Ja sinänsä, sinä, niin se, se, on ehkä, se on ehkä, se on niin kuin hyvä pitää mielessä, että edelleen, mitä, miettikää mitä viimeisen tämän plus 10 vuoden aikana on tapahtunut. Näitä asioita niin kuin, oli ihan absurdeja aikana ja on tapahtunut silti. Että siinä mielessä, jo, jos Tämä inflaatio on, niin me tullaan näkemään todennäköisesti aika mielenkiintoisiakin. Mielenkiintoisia joku tämän. velkojen nollaus esimerkiksi. No ehkä enemmänkin sitten noita, mitä tuossa pyöritettiin noita aikaisempia, noita, että me otetaanko askelia eteen, eteenpäin, vaikka rakentaako keskuspankki palomuureja näiden ongelmamaiden velkojen ympärille, mikä mahdollistaisi teoriassa jonkunlaisen korkojen nousun niille, kelle siihen on varaa tai jot, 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 jotain muuta. Vai no siis kyllähän tämäkin, nyt, nyt me ollaan turruttu siihen ajatukseen, että keskuspankki omistaa niin kuin merkittävän osan vaikka näiden ongelmamaiden veloista, niin mitä sitten jos omistaa ne kaiken vaikka. Tai jotain tämmöistä yhtä, yhtä, yhtä crazyä, mikä tuntuu niin kuin ihan absurdilta. Siis, on niin kuin, mutta siis jo, jo, jotain se velkojen niin nollaaminen on, se on varmaan vaikea, Et enemmänkin se velkojen nollaus on siis sitä, että nämä EKPn taseessa olevat bondit, niin niistä tehdään satavuotisia. Mm. Ne on sitten 25 vaalikauden päästä ongelma, mm. jolloin, ja nollakorko, niin nehän sata vuoden päästä nehän inflatoitunut veke sieltä. Mm. Jolloin yhtäkkiä, niin Italia ei olekaan niin velkainen, chadam. Se on totta siis joo, mitä sä varmaan toi sun sentimentti on tossa, että ei kannata nyt liikaa lähteä siihen, että kaikki nyt ja hyperinflaatio tulee. Sentimentti, että tämä systeemi on, on kuitenkin tässä osoittanut niin ihan todistettavasti, että se resin pystyy liikun, resin, <coughs> tälle, niin kuin, tälle ääli, niin että semmoinen niin sudden stop kaikki tuhoutuu ja meni, koska niin, oltiin pöliä, niin, joo, ei ole tämä, ole kovin joo, joo, just, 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 <coughs> on, just no, ehkä toi, toi oli se, toi oli se pointti, että se kannattaa pitää mielessä, kun näitä varmasti näitä tuomionpäivän skenaarioita tulee yhä enemmän, pöydälle tässä pöydälle, tästä tai niin kuin esille, jos tämä inflaatio jatkaa, jatkaa Joo, Ja eikö näin, että siis kyllähän Suomekin voisi omalla politiikalla kuitenkin aika paljon vaikuttaa siihen, että mitä Suomessa tapahtuu, että millaista finanssipolitiikkaa täällä tehdään, että, et, eikä se nyt kumminkaan ihan niinkään ole, että me nyt ollaan ihan täysin kädet sidottu sinne EKP ja mitä siellä Ei puteen. ole, ja siis Puola ja Saksahan on alentanut korkoja, että se aika, siis tota sehän on aika fiksu, että vaurastetaan kansaa tässä vielä bufferilla ennen kuin tulee niin kuin kaikki nämä ikävämmät skenaariot. Niin siis kyllähän niin inflaatio on toki niin maakohtaisesti just niin kuin, mikä nyt ei ole valtion käsissä suoraan, mutta siis niin kuin nämä totta kai vaikuttaa tosi, tosi paljon siihen maan sisäisen, mutta totta kai sitten ulkopuolelta tulee tietyt realiteetit meille, meillekin niin kuin maailman markkinahintojen kautta. Jes, mutta kiitos Sauli ja Sami. Kiitoksia. Joo, no, kiitos taas, oli hauska keskustelu. Yes, ja tota, kiitos katselijoille ja kuuntelijoille ja pankaa taas kommentteja tulemaan, niin tota, opitaan, opitaan niistäkin lisää. Ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!